Minuako etsit, Otus? Olen tässä. Predaking on maassa vain yhdestä syystä. Löytääkseen ja tuhotakseen Autobotit. Luotu laboratoriossa, kloonattu fossiilisista jäänteistä, esittelen sinulle herrani. Huippuluokan Autobotin metsästäjä. Mistä konnet saivat lohkikäärmeen? Mikä se on? Jättimäinen tulta syöksivä lentolisko! Wow! Autobotit tekevät voitavansa pysäyttääkseen Predakingin. Kaikki ovat vaarassa, jopa itse Decepticonit. Lisää osoitteessa transformers.com.